Personalia Oy käyttää rekrytointiprosessissaan henkilöarviointeja. Taloushallinnon osaamiskartoitus testaa taloushallinnon ammattitaitoa. Loogista päättelykykyä testataan ACE-testillä ja työtyyliä MPA-testillä, joita kahta viimeksi mainittua Suomessa edustaa Master Suomi. Olen kutsunut tänne Paulon parvekkeelle Master Suomen maajohtajan Kirsi Laineen pohtimaan henkilöarviointivälineisiin liittyviä suurimpia väärinkäsityksiä ja niistä koituvia etuja. No niin, Kirsi, tervetuloa vielä kerran. Siirryttiin tuolta parvekkeelta sisälle, kun siellä oli vähän ahdasta kahdelle. Henkilöarvioinnista keskustellaan tänään ja pohditaan niitä esimerkiksi suurimpia väärinkäsityksiä. Olet rekrytointikonsulttina toiminut pitkään ja olet psykologi ja nykyisin vedät tätä Master Suomea. Mitkä ovat suurimmat väärinkäsitykset, jotka liittyy henkilöarviointiin, esimerkiksi rekrytoivan esimiehen taholta? No sellaiset tyypilliset väärinkäsitykset on niitä, että halutaan hakea hyvää tyyppiä esimerkiksi. Hyvä tyyppi, sillähän nauraskellaan työpaikkailmoituksissa, että mitä siinä menee harhaan? Onko se organisaatioon liittyvä hyvä tyyppi vai onko se sen esimiehen oma käsitys asiasta? No tämä on just nimenomaan se hyvä kysymys, että hyvä tyyppi pitäisi määritellä. Jos sitä ei ole määritelty, että minkälaista tyyppiä haetaan organisaatioon, niin silloin voidaan mennä aika pahasti metsään. Onko esimiehellä jotain muita ennakkoluuloja näihin testeihin ja niiden käyttöön? Monesti ajatellaan, että testit on turhia, että esimies ajattelee olevansa niin kokenut haastattelija, että voi luottaa siihen omaan intuitioon, mikä hakijasta muodostuu siinä haastattelutilanteessa, ja silloin ajatellaan, että ei testejä tarvita. Intuitio, siitä on nykyisin paljon lehdissäkin ja kehotetaan sen käyttämiseen ja luottamaan siihen. Voiko siihen luottaa intuitioon? Intuitio on tärkeä osa rekrytointiprosessia tai ylipäätään henkilön kohtaamista, mutta se vaara, mikä intuitioon liittyy, on se, että sitä ei osatakaan tunnistaa oikein. Eli saatetaan sekoittaa intuitio esimerkiksi ensivaikutelmiin tai joihinkin omiin mielikuviin, ja niissä ei välttämättä olekaan kyse intuitiosta. Et se on tärkeä, mutta sitä pitää osata käyttää oikein. Aivan. No, mitkä hakijan kannalta, tai mitä ennakkoluuloja hakijoilla on näihin testeihin pahimmillaan? No, hakijoilla on myöskin ennakkoluuloja ehkä sen takia, että se rekrytointitilanne on aika tärkeä. Siihen latautuu paljon odotuksia ja testejä kohtaan on sellaista pelkoa, että paljastuuko sieltä jotain sellaista, mikä olisi itselle yllättävää, tai paljastuuko jotain sellaista, mikä on itselle epäedullista. Aivan, mulla on sama kokemus, eli hakijat menevät lukkoon, kun mainitsen sanan testi, esimerkiksi taloushallinnon ammattitesti, tai että tähän liittyy sitten meillä vielä hakuprosessiin tämmöinen työtyylianalyysi, ja pelätään, että sen avulla verrataan jollakin väärin perustein sitten, kokevat, että ovat vääriä. Mutta näinhän ei ole. Mutta mitkä on sitten ne henkilöarvioinnin käytöstä tulevat edut valintaprosessissa? Oikeastaan ne liittyy just tuohon, mitä sä sanoit viimeisimmäksi, eli hakijan näkökulmastahan se on, ja myöskin työnantajan näkökulmasta se on edullisinta, että pystytään tunnistamaan se, minkälaista henkilöä haetaan, minkälainen henkilö, minkälaisella osaamisella ja työskentelytyylillä voi tehtävässä menestyä, ja silloin kun pystytään hakijasta tunnistamaan se, mitä organisaatio hakee, ja sehän on kaikkien kannalta silloin edullisin tilanne. Ja tämä on nimenomaan se, mihin henkilöarviointi tähtää, että se ei ole mikään kaiken kattava persoonallisuusanalyysi, vaan se on kohdennettu arvio siitä, että mitkä olisi henkilön edellytykset menestyä tässä tehtävässä ja tässä organisaatiossa, tässä tiimissä. Sitten kun rekrytointi on tehty ja työntekijä on palkattu, niin onko niistä testeistä vielä hyötyä sen jälkeen vai muuttuvatko ne jos merkittävästi vai? On hyötyä ja kannattaa käyttää ehdottomasti arvioinnissa saatuja tietoja muuhunkin kuin pelkästään siihen rekrytoinnin päätöksentekoon tai henkilövalintaan. Eli se, että miten tätä kyseistä henkilöä pitäisi johtaa, miten hänet saadaan perehdytettyä organisaatioon kaikkein sujuvimmin, niin tähän arviointi tuo paljon lisävalaistusta.
Rekrytointikonsulttina minulla on samoja kokemuksia siitä, että niistä on suuri hyöty. Ensinnäkin on se tavoiteprofiilin määrittelyssä, eli puhutaan samoin termein organisaatiossa. Ja yleensä tämä työkriteerien määrittely niin herättää hyvää keskustelua siellä organisaatiossa ja rekrytointikonsultin kanssa. Toisaalta näitä samoja asioita käsitellään siinä haastattelussa. Ja sitten kun testi on tehty ja käydään palaute läpi tämän hakijan kanssa, niin pääsääntöisesti testatut ovat yllättyneitä, kuinka hyvin se testi tai raportti kuvaa heitä ja tunnistavat siitä itsensä. Ja kokevat, että se lisää itsetuntemusta ja sitten opettaa näyttämään myös näitä mahdollisia kehittämiskohteita. Ja myös se palaute rekrytoilevalle yritykselle on hyvä ja helpottaa sen palautteen antamista, koska niitä samoja ominaisuuksia on siinä tavoiteprofiilissa jo käyty läpi. Ja kyllä mä näen myös, että siitä on hyötyä siinä sitten, kun henkilö on rekrytoitu yritykseen. Eli johtamisessa ja esimerkiksi painetilanteissa, että miten voi tukea sitä työntekijää ja ymmärtää, mistä henkilö motivoituu esimerkiksi. Kiitos Kirsi. Kiitos, oli mukava käydä täällä.